Eikös mun pitänyt avata kioski tänä aamuna? Ai, mun työpanoskaan ei sitten enää kelpaa. No kelpaa. Eihän tässä nyt siitä ole kysymys. Mitäs jos mä tekisin vaikka tukkulista? No jo tehty. No mitäs jos me avattaisiin tää kioski tänään vähän aikaisemmin, kun kerran molemmat ollaan täällä? Mä en pystynyt nukkumaan yhtään se eilisen jälkeen. No eikö sulla ollut sitten hauskaa Sievisellä? Siis mulla ainakin oli. Hei, Sievisellä ei ollut aavistustakaan siitä, että me oltiin tulossa niille kylään. Mutta mehän selvitettiin jo se väärinkäsitys. Älä viitti, ei se ollut mikään väärinkäsitys. Sä tahallas änkäsit naapurit ja sun ei täytyy olla kahdestaan mun kanssa pätkääkään. Hei Liisa, nyt sä oot kyllä kohtuuton. Sä nostat hirveen metelin, jos mä yhtenä iltana ehdotan, että vietetään iltaa ystävien kanssa. Siis onhan meillä yhteisiä iltoja. Mehän ollaan töissäkin samassa työpaikassa koko ajan. Sun mielestä meillä on siis kaikki hyvin. Meillähän on kaikki ihan loistavasti. Mutta sä tarvit sitten niin kuin aikaa, että sä totut ajatukset, että me ollaan taas yhdessä, vai? Just niin. Onko se muka liikaa vaadittu? No ei. Hei Liisa, mitäs jos sä menisit vaikka vähän lepäämään, niin mä hoitelen tätä kioskia sillä aikaa. Sä oot niin kultainen. Jos mä sit menen. Kauniita unia.